Jaha. Bueno, chérie. Ja rompio. Taas tuolla. No niin. Mitä se haukkuu? Mitä se iso poika haukkuu? Joo, hyvä. Ilja. Moi Jaana. Moikka Jaakovi. Joo. Joo, hompulla on asioita vähän. Mitäs täällä on? Ei se, mutta tänne jokin. Oli vähän puhetta. Mutta se kohta muuttaa sitten. Joo. Tossa on mun uudet krossikin. Jaha, se on sammuttakin. Tee se jaksat. Oftaarit. Niillä voi oikein kunnolla kengästä munillekin. Näköjään. Tippuu isompikin mies. Tuosta itselleen noin. Niveletty polvisuoja. Jaha, jaha. Missä, jos mä vaan löydän ne jostain. Missä ne Jaana on? No oli täällä. Mitä mitään? No juu. Tuo sopis mun polvelle hyvin, kun on vähän kipeä, niin tommonen noin. Ei tulis tallia töissä, saatana. Joo, tota. Tommonenhan olisi ihan hyvä. Vai näissä töissä tommitella menee? Niin. Tehdään tämmönen. Tommi, terveisiä, toi olisi mulle hyvä. Tehdään tämmönen. Toteamisvideo, että nää toimii. Joo. No niin. Ai jumalauta. Koita. En viiti koittaa. Koita itse siitä. Ei. Just. Hyvin toimii. Varmasti joo. Tekee jo kipeätä tämä kajatuskin saatava. Mä otan nää pois. Mä kokeilen ilman näitä. No en saatana kokeile. No joo. Ei siinä mitään. Siinä voisi olla tässä. Ei tarvitsisi mennä maanantaina töihin sen jälkeen. Juu. Kyllä, kyllä. Homma toimii. Täälläkin toimii varmaan. Sekin toimii. Porno siellä, mutta se siis aukee. Se ei ole nyt netissä, kun se ei ole kännykkä kiinni. Älä selitä. Joo, kyllä. Kuvakkeita on. Vuokrapoksi. Tää on kyllä lämmin. Ei mitään. Vaatikoira. Laulattaisko vähän? Niin. Vähän laulattais niin. Kasperi, missä sun linninanne on niin? Missä sun linninanne on niin? Niin. Missä sun on? Niin. Niin. Missä sun linninanne on niin? Missä sun linninanne? Mikä? Oho. Niin. Onko se nähnyt sen?
video, mikä mä pistin tätä nelosen nyt vituttaa. Joo. Että te saattaa olla, että riippasen kuvan kännin tänään. Joo. Ei siinä mitään näihin kuvia tunne.